5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää prime timeen, kun näyttää olevan suosiota? Lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi olla totta. Mitä helvettiä? Sä lähit peliin mukaan sentään. Joo. Kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin, kuka on? Sonne! Ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Seksi Seppo. Ei oo kirja, ei oo. Tyttö nyt hiljaa. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommi tässä kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Totta kai. Mustat. Nahkaset, semmoset punaiset. Ymmärrän. Okei, heippa. Joo, hei hei. Musta mies! Puukotti mua! Ja vielä pesäpallo mailalla. Ei ollut. Seksi Seppo. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Kun suoran lähetyksen suola. Hei. Sanotaan, väärät vastaukset edelleen rullaa tuossa alan reunassa. Eli älä vastaa niitä missään nimessä, sillä muuten menee sinun vuorosi hukkaan. 425 €. Meillä on siellä Ismo Laitala. Hallo jota hallo. Nalo. Mistäs päin Ismo. oot? No kuule, Mitä ihmettä se sua Ihan liikuttaa? mailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot Epäilemättä. kaukana, täällä on mutta... vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ovi auki! Ei ole puuhöylä. No haista vittu. Ja nyt ulos täältä! Hii. Sanotaan näin, että... Mitä täällä tapahtuu? No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne mielisairaalaan. Joo. Ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta ei siinä sitten mitään. Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään näköjään tuntuu olevan jollain tavalla aika häiriintynyt päivä ja lähetys, niin... Hei, hyvää päivää. Ei tästä tuu mitään. Mä en halua enää puhua kuin yhden ihmisen kanssa. Jos sieltä tulee tollaista tekstiä, niin puhumme tasan tarkkaan yhden ihmisen kanssa. Siellä 8. Ja minä aion soittaa hänelle 12 minuutin kuluttua. Ja jotta ei varmasti tuu väärää vastausta ja minä pääsen täältä vihdoin pois, niin nyt jätkät juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Ja kuivataan hiuksia ja tukkaa ja ihan mitä kaikkea, vaikka selkäkarvoja.